Tässä olisi tämmönen työtehoseurantalomake. Täytä tähän, mitä oot tehnyt päivän aikana. Niin ja tän urakan pitikin olla valmis tämän viikon loppuun mennessä. Jätkät tulee tekemään perustan valua. Öp. Jotain taisi unohtua. Merkkaat siihen joka kuokaniskun. Hetkinen! Mitä tää valkoinen paskaa? Mitä sä oot taas laiminlyönyt? Sielläkö te ootte? Nyt brändätään, let's brändi! Ollaan tuossa työryhmän kanssa mietitty tätä meidän jaksamista työmaalla. Se on kato meidän aika paljon meistä itsestämme kiinni. Että hymyssä suina voisi olla paljon mukavampi työskennellä kuin naamanäkkärillä. Kato, jokainenhan meistä on oma yrityksensä. Ja kato, brändäämällä itsesi kunnolla, sä työllistyt paremmin ja tuut kilpailukykyisemmäksi työmarkkinoilla. Eihän kukaan halua ostaa bad product. Sähän sait varmaan sen mun mailin tossa aamulla. Niin, tässähän tää meidän firman väreihin sopiva uusi työkalu sitten onkin. Noniin, hommiin. Konsernin uudet turvallisuusohjeet. Pannaas kunnon valjaat kaverille, että tuto sinne monta. Tämmönen puuterilumi tois muuten semmosen iloisen ja rivakan kuvan tästä työilmapiiristä. Mielettömän hyvä message sidosryhmille. Brändi imago. Brändi imago. Brändi. Työurien pidentämisessä eläkeikää nostamalla ei ole mitään tolkkoa, jos duunarit ei selviä työelämän paineista. Työllisyyttä voidaan sen sijaan parantaa työtä jakamalla ja työaikaa vähentämällä. 100 vuotta sitten 8 tunnin työpäivät oli pelkkää utopiaa, mutta kuinka sitten kävikään? Nyt on aika vaatia 6 tunnin työpäiviä ja parempaa työelämää. Meillä on voimaa tarjota ihmisille tasa-arvoinen, onnellinen ja turvallinen elämä. Meillä on valtaa siirtää ihmiset ja tavarat kumipyöriltä kiskoille. Meillä on oikeus vaatia demokratiaa finanssivallan sijaan, tuulivoimaa ydinvoiman sijaan ja reiluja työehtoja riiston ja epävarmuuden sijaan. Politiikassa näitä asioita ajaa vasemmisto, eduskunnassa minä, Juuso Aromaa.